Olen Jannita Mäkelä, 23 vuotta ja kotoisin Kauhajoelta. Työskentelen tällä hetkellä varhaiskasvatusalalla. Vapaa-aikaani vietän yhdessä Shetlandin lammaskoirieni Kodan ja Milon kanssa. Tämä Sanssin koulu on mun vanha ala-aste. Mä oon käynyt täällä 2 ensimmäistä kouluvuotta. Ja tässä aulassa oli meidän yhteisiä aamunavauksia. Mä muistan seisseeni jossain tässä suurin piirtein ja sitten tuolla edessä oli puhuja. Yhdessä kokoonnuttiin tähän. Tässä on tosissaan mun kotiluokan käytävä. Ihan tuolla päässä oli mun kotiluokka. Ja tää oli aika ihana, kun nämä käytävät on tämmöisiä vanhoja, historiallisia. Ja tuossa seinän takana on eduskuntasalimuseo. Täällä on eduskuntamuseo. Eduskunta kokoontui täällä talvisodan aikaan. Tosi historiallinen. Ja on kyllä. Penkitkin on varmaan samat kuin mitä oli silloin. Joo. Mun mielestä on hyvä, että Kauhajoella on edelleen tämmöisiä pienempiä kyläkouluja. Ne on lapsille turvallisia paikkoja kasvaa ja hyviä ympäristöjä oppia. Ja näissä pienemmissä yksiköissä pääsee ehkä syntymään yhteisöllisyyttä semmoisella tavalla, mikä ei ole sitten isommissa yksiköissä mahdollista. Ihan totta. Ja opettajat pystyy ehkä tutustumaan lapsiin paremmin ja oppii tuntemaan heidät, tarjoamaan sitä yksilöllistä tukea ja puuttumaan kiusaamistilanteisiin ja kiusaamiseen. Kauhajoella kyläkoulujen määrä on kyllä vähentynyt viime vuosina ja jäljellä olevienkin kyläkoulujen kohtalo niin saattavat olla kyllä lakkautusuhan alla. Joo, ja usein näitä kyläkoulujen lakkautuksia on perusteltu säästöillä, mutta joidenkin tutkimustenkin mukaan on huomattu, että itse asiassa niitä säästöjä ei ole tullut juuri lainkaan ja pahimmassa tapauksessa jopa päinvastoin. Sitten tiedetään myös, että kyläkoulut ylläpitää kylien elinvoimaisuutta ja semmoista houkuttelevuutta ja auttaa vähän taloudellisestakin näkökulmasta ylläpitämään kiinteistöjen arvoa. Kyllä. Ja kyllä sillä on positiiviset vaikutukset myös lasten ja nuorten oppimiselle ja kehitykselle. Tämä Sanssin koulun piha on aika pienehkö, mutta tässä oli aina kaikki mitä tarvitsi. Ne oli keinut ja kiipeilytelineet. Ja tuolla takana oli semmoinen pieni metsäalue ja siellä oli tosi kivat semmoiset metsäleikit aina välituntisin. Mä olen Lukas Mäki, kotoisin täältä Kauhajoelta, jossa mä oon asunut elämäni ensimmäiset 20 vuotta. Tällä hetkellä asun väliaikaisesti Turussa, jossa mulla on käynnissä viimeisen vuoden hammaslääketieteen opinnot. Mulle tärkeä paikka Kauhajoella on Pukkilan koulu, jonka pihalla me tälläkin hetkellä ollaan. Kävin täällä ala-asteen ja tämä oli todella hyvä ja turvallinen paikka käydä koulua. Muistan hyvin, kun välituntisin täällä tämä koulun hiekkakenttä aina heräsi eloon. Pelattiin siellä hiekkapöllyten kovia jalkapallootteluita. Tyypillisesti ne pelattiin aina semmoisilla melkein pyhäksi muodostuneilla jaoilla, missä oli 5-6 luokkalaiset vastaan koko muu koulu. Siinä oli kyllä kerrakseen iloa ja energiaa, kun 10 pikkupelaajat tuolla juoksenteli ympäri kenttää. Ja ne oli hyviä semmoista yhteishenkeä luovia hetkiä. Voisitko sä nähdä asuvasi Kauhajoella tulevaisuudessa? No joo, kyllä mulla tällä hetkellä suunnitelmissa olisi, että kun mä nuo opintoni Turun päässä saan valmiiksi, niin olisi tarkoitus muuttaa tänne takaisin. Että täällä on kumminkin oma perhe ja muutenkin paljon ystäviä täällä ja oman alan näkökulmasta töiden ei pitäisi kesken täällä loppua. Mitenkäs sinä? Joo, kyllä mä viihdyn Kauhajoella ihan hyvin. Että Kauhajoella tai lähiseudulla voisin nähdä asuvani myös tulevaisuudessa. Toivoisin, että näihin kouluun liittyvissä asioissa kunta uskaltaisi tehdä oman näköisiä päätöksiä. Toivon, että nämä nykyisin toiminnassa olevat kyläkoulut Kauhajoella säilyisi toiminnassa myös pitkään tulevaisuudessa. Ne kyläkoulut on paras ympäristö lapsille kasvaa ja oppia. Ja
kyläkouluja lakkauttaessa ja oppilaita siirrettäessä olisi hyvä, ettei kaikkia oppilaita siirretä yhteen samaan yksikköön. Nämä isot koulukeskukset ja keskittymät ovat olleet trendi, mutta niiden vaikutukset lasten ja nuorten hyvinvoinnille ja oppimiselle ovat kumminkin kyseenalaisia. Joo, eli silloin 2016 kesällä tähän Pukkilan koulun kanssa samaan rakennukseen rakennettiin eskari ja me 2010 vuonna syntyneet lapset päästiin tänne ensimmäisiksi eskareiksi. Ja no vaikkei sitä silloin oikein tykännytkään, niin nythän sitä aikaa taas sitten kaipaa. Mä oon siis Berner Tekoniemi, 14 vuotta, asun Pukkilan kylässä, harrastan kitaransoittoa Panulaopistolla ja pidän seurakunnalla lapsille kerhoja. Ja mulle tärkeä paikka on Pukkilan koulu. Eli tuossa Hämähäkkikeinun tilalla oli aiemmin, on siitä jo aika kauan, niin sellainen punainen kiipeilyteline. Se oli sellainen, no ei se kyllä kovin turvalliselta näyttänyt. Siinäkin sattui välillä kaikkea. Ja tosiaan ykkösluokalla meidän opettaja laittoi meille Vilma-viesti, että tulkaa aamulla suoraan uimahallille, että ja ottakaa hiihtosukset mukaan. Sitten meidän piti hiihtää uimahallilta tähän Pukkilan koululle jäätä pitkin, kun taas kutosluokkalaisten piti hiihtää ensin Pukkilan koululta uimahallille ja sitten takaisin vielä siitä. Vähän pidempi lenkki. Mä oon Kaapo Rouvali, 15 vuotta, asun Kalkunmäessä. Harrastuksena mulla on tietenkin koripallon pelaaminen, koneella pelaaminen, sitten pyöräily. Tärkeä paikka on yläkoulu, koska mä oon sieltä saanut nykyiset kaverit. Joo, eli siis kun menin ykkösluokalla, niin kaikki oli ihan ok ja hyvin, että menin hyvällä mielellä. Mutta sitten kun mentiin kakkosluokalle ja siitä eteenpäin, niin sitten alkoi olla kiusaamista, että rupesi ahistaa koulunkäynti, joka tietysti vieläkin ahistaa, mutta ei niin paljon, että ala-asteellahan oli, että kiusattiin vähän väliä ja sitten jätettiin ulkopuolelle, että tuntui, että oli niin sanottu kaveriporukan ulkopuolinen, että ei mahtunut ikinä mihinkään mukaan. Sehän oli tietenkin pahimmillaan siinä joskus 4.–6. luokkien välillä, että sitähän ei tietenkään saatu lopettamaan millään kukaan, että sehän oli se pahin aika ja sitten sen jälkeen kun mentiin yläasteelle, niin sain täysin uuden luokan, että sitten ei kukaan taaskaan tiennyt, että sitten helpotti ja nykyään kiusaaminen on loppunut, että puututaan paremmin, mutta sitten ei kumminkaan puututa tarpeeksi hyvin, että se on sellaista selän takana. Keskustan alueella siellä on paljon harrastusmahdollisuuksia, niin sehän on ihan hyvä, jos asuu siinä lähellä, pääsee hyvin sinne. Mutta jos asuu kauempana, vaikka Hyypässä, Aronkylässä, niin sehän on vaikea mennä sinne, jos ei saa kyytiäkään. Niin olisihan se kiva, jos tulisi tonne vähän sivukylillekin jotain harrastusmahdollisuuksia. Olisihan se kiva, jos vaikka Kauhajoelle tulisi toi maa-uimallakin siihen. Eihän sillä väliä minne päin tulisi, mutta johonkin tähän alueelle. Joo, siis kyllähän mä näen itteni asuvan Kauhajoella tulevaisuudessa, kun täällä on hyviä näitä jatko-opiskelupaikkoja, että ainakin pääsee sisälle, jos haluaa. No mites sulla on, että näetkö itsesi? No kyllähän mä näen itteni asuvan tulevaisuudessa, jos elämä vie siihen, että lähtee esim. Opettajaksi kouluttautumaan ja saa työpaikan tästä Kauhajolta. Niin, ja sitten siinä on myös se, että on niin kuin helpon lähellä jatko-opiskelupaikkoja. Täällä on kaikki tarpeellinen lähellä. Niin. Mun sanoma teille kuntapäättäjille on, että tuokaa lisää harrastusmahdollisuuksia ympäri Kauhajokea, että kaikki, jotka asuu Kauhajolla, niin pääsee liikkumaan helpommin, ettei tarvitse kaikkien tulla kylälle asti.
Mun sanoma teille kuntapäättäjille on se, että panostakaa kiusaamisen ehkäisyyn ja kuunnelkaa nuoria.